Jee, minä sain sen miniganin. Niin tämä on vain lainassa. Tämä ei ole minun kone, jotenka älkää pyytäkö gamertäkejä tai yhtään mitään sellaista. Koska tämä ei ole minun koneeni eikä minun pelini. Missä kaikki on? Ei kuole! No niin, nyt se otti sen. Oi, raketit! Raketit, meneks ajamaan? Jee, mä pääsen ampuun raketeella, jes! No niin, nyt hommat hoidetaan. Nyt tulee, come on, yeah, fuck yeah. Nyt lähtee, nyt pamahtaa. Kato, sinne meni, noin, me mentiin. Mä läjä päälle, apua. Ui, saatana! What the? What the? Haulikko! Sotkan! Oi, se oli hieno! Armor lokki! Haalisi hoosiannaa! Onks muuta paukut? Ai! Päin naamaa! On minun. Hei, älä kuole nyt! Mene pois! Pois siitä, mitä... Ai, kato, siellä oli ampujan paikka, enpäs tiennykkään. Olenpas minä tyhmä. Hahaha, noin juuri. Destroiksen, ei ku... Ruksen. Oh-oh. Ei hyvä! Ampukaa se! Oh yeah, mä osun siihen. Ne ei saanut tehtyä, sitä minä sain. Like a boss. Pää. Oh. Sainpas silti ne. Kengällä on hauska. Elä kuole, ei, no. Fuck. Lätsistä. Ei. Kuolkaa. Kill. No. Ai. Hei, missä mä oon? Minä muutuin tankiksi. Minä olen yhtä tankin kanssa. Oi, siinä on kunnon porukkaa. Ulos. Tule ulos. Mä tarkoittanut ihan näin. Vai? Oh my god, tulevaisuuden prätkä vastaan tulevaisuuden prätkä. Kumpi voittaa? This is battle of the year! Molemmat kuoli. Tasapeli. Mä en oo tyhmä. Ei oo sekään varmaan. Ei ole! Ei, sillä on miekka! Haha! Miekka, ai! Ai, it's mine! Don't kill me, it's mine! Oi, armor lock! Oi, kattokaa! Ei, oliko hän hieno? Oliko hieno liike? Oliko? Oh my god, this was wow, so badass! Ui! Ai! Ei mennyt ihan niinku suunnittelin.
Mulla on vasara. Kunnon vasara. Minun vasarani! Jes, minä sain sen takaisin. Tankki, voiko tämä olla totta? Meillä on vasara ja tankki. This is my happy day! Ei! No! No! Jao! Tuus takas. Au! Mitä? Oo. Armor lock! Ei teha minun. Ei teha minun. Ei teha! Ei teha! Ja luulet, au! Perkele. Ahahaha, sainpas. Game over. Game over.